Moi. Tällä hetkellä Ukraina ei unohdu Suomessa. On aivan upeeta, että Ukrainan presidentti Zelenski saapui Suomeen tapaamaan Suomen valtiojohtoa, mutta tapaamaan myös muiden Pohjoismaiden valtiojohtoa. Viimeksi puhuin rauhasta, ja se on tietysti kaikkein tärkeintä, saada tappaminen ja Ukrainan tuhoaminen loppumaan. Sanoi vanhat kommarit ja muut laitavasemmistolaiset mitä tahansa, niin paras tapa tukea rauhaa tällä hetkellä on se, että annetaan kaikki mahdollinen apu ja tuki Ukrainalle, sen taistelulle oman itsenäisyytensä, vapautensa ja rauhansa puolesta. Rauha ei voi olla sellainen, että Venäjä jäisi jotenkin plussan puolelle tästä rikollisesta raakalaismaista hyökkäyksestään pienen naapurimaan kimppuun. Niin, Venäjä. Venäjästä on sanottu, että se on mafiavaltio, on sanottu, että se on kleptokratia, eli varkaiden hallitsema valtio. En tiedä, onko Venäjä varkaiden paratiisi, mutta Venäjän johto ja hallinto käyttäytyy tällä hetkellä siten, että syytteet kleptokratiasta näyttäisivät mahdollisimman perustelluilta. Nimittäin Venäjähän varasti Venäjällä olevan Fortumin omaisuuden. Se on vastatoimi Venäjän omaisuuden haltuunotolle länsimaissa, mutta tälle haltuunotolle on tietysti perusteet, koska Venäjä on rikkonut kaikkia kansainvälisiä sopimuksia ja normeja hyökätessään Ukrainan kimppuun. Mitä Venäjän omaisuuteen tulee, niin meidän pitää pystyä kansainvälisen oikeuden tunnustamissa puitteissa aikaansaamaan sellaiset tai sellainen erikoistuomioistuin, jossa Venäjän johto laitetaan vastuuseen sotarikoksistaan, no eihän niitä herroja sinne saada, mutta jossa myös käsitellään Venäjän omaisuutta ja sitä, miten se voitaisiin käyttää Ukrainan jälleenrakennuksen hyväksi. Venäjähän on aiheuttanut miljardien vahingot Ukrainalle. Se pitää kuitenkin sanoa, että Venäjän omaisuuden, siis lännessä olevan omaisuuden käyttäminen tähän tarkoitukseen ei ole ihan helppoa, koska siellä on sekä oligarkkien omaisuutta, siellä on valtion omaisuutta, siellä on valtiopankin omaisuutta, mutta vaikka se ei ole helppoa, niin tähän on pyrittävä ja tähän on päästävä kansainvälistä oikeutta siis kunnioittaen. Muistattehan kuvataiteilijoiden onnettoman Kiasma-boikotin. Sehän laitettiin liikkeelle Terike Haapojan ja Eero Ylivakkurin kirjoituksella Voima-lehdessä viime lokakuussa. He kirjoittivat sanatarkasti seuraavaa. Lainaus. Avoin kirje Kiasmalle. Haim Poju Zabludovitsin hallitusjäsenyys Kiasman tukisäätiössä purettava. Ja täällä aivan lopussa tässä kirjoituksessa sanottiin sanatarkasti seuraavaa. Ensimmäinen askel tässä tämmöisessä turvallisen tilan politiikassa on Haim Poju Zabludovitsin hallitusjäsenyyden purkaminen. Muuten Kiasma vaarantaa uskottavuutensa sosiaalisen vastuun keskustelujen alustana ja osallistuu ihmishenkiä vaarantavan poliittisen toiminnan taidepesuun. Kuulitteko? Siis ellei Haimin eli Pojun paikkaa siellä pureta, eli ellei häntä eroteta Kiasman tukisäätiön hallituksesta, Kiasma, sitaatti, osallistuu ihmishenkiä vaarantavan poliittisen toiminnan taidepesuun. Kuulitte oikein. Nyt Helsingin Sanomat ties kertoa muutama päivä sitten, että tämä taiteilijoiden onneton ja arveluttava boikotti on päättynyt. Sanon onneton ja arveluttava, sillä kun sieltä valittiin tukisäätiön hallituksesta vain yksi henkilö, yksi tunnettu juutalainen henkilö, niin oli näiden taiteilijoiden viimekätinen motiivi mikä tahansa, niin tämä kampanja haisi kilometrien päähän antisemitismiltä eli juutalaisvastaisuudelta. Hyvä, että tämä boikotti on päättynyt. Hyvä, että se on kaatunut, se on kuivunut, se on täydellinen floppi ollut. Mutta kun tämä oli niin onneton ja arveluttava, niin nämä taiteilijat tietysti rupesivat selittämään, että ei olekaan kyse Pojusta,
ja hänen hallitusjäsenyydestä, vaan onkin kyse jostain eettisistä säännöistä Kiasmassa. Ja nyt, kun he joutuivat lopettamaan tämän kampanjansa, niin nyt he sanoivat tässä Helsingin Sanomien jutussa, ja taas tulee suoria lainauksia, muun muassa seuraava, sitaatti. Ylivakkurin mukaan tulos on jopa parempi kuin taiteilijat uskalsivat odottaa. Toinen sitaatti häneltä. Se on juhlan paikka. Näiden lausuntojen jälkeen voisi kuvitella, että Poju on heivattu sieltä tukisäätiöhallituksesta, että hän ei enää olisi siellä jäsenenä. No mitäs luulette? Tietysti Poju on siellä jäsenä. Tietysti hän ei ole eronnut. Tietysti häntä ei ole erotettu. Mutta miten voi näin paksua tekstiä sitten nämä epäonnistuneen boikotin alullepanijat suoltaa? No siten, että tämä Helsingin Sanomat ei sanallakaan, huom, ei sanallakaan kerro, että boikotin alkuperäinen tarkoitus oli erottaa Poju Zabludowicz Kiasman tukisäätiöhallituksesta. Siis tästä ei ole sanaakaan tässä Hesarin pitkässä jutussa. Sanotaan kyllä, että Poju oli yksi boikotin kohde, yksi. Mutta siitä, että koko homman tarkoitus oli erottaa hänet tukisäätiöhallituksesta, siitä tämä Helsingin Sanomien juttu ei sano sanaakaan, että sellaista laatujournalismia tällä kertaa Hesarilta. Lopuksi. Hallitusneuvotteluista en nyt puhunut, niihin palaan vielä monta kertaa, mutta sen voin vakuuttaa, että ei siellä Säätytalossa todellakaan neuvotella siitä, kuka on sopiva juontamaan Pikku Kakkosta. Moi.